Tyttöseni, mitä kivaa haluat tehdä? Lipa pipareita! Pipareita? Oh yeah! Keittiöön! Suoraan Katin keittiöstä tulee mainospala Hämmästyttävät tuotteet. Hei, tämä on Hämmästyttävät tuotteet! Olen juontajanne Villapaita, mies, joka kyselee vakiokyssärit. Nyt hänen hämmästyttävän tuotteensa leivonnaisia varten tuo aina Siamista asti tervetuloa. Mä! Hei vaan! No, hei vaan! Kylläpä tää on jänskää! Haluatko leipua pipareita, mut et välitä uhkia keittiössä? Minä ainakin! Nyt kannattaa hyvästellä vanhat välineet ja tervetuloa! Hämmästyttävä piparinaattori! Tää on tosi jänskää! Mikä riinaattori? Piparinaattori! Elikäs tämä ihme värkki tekee hetkissä leivoksia kaikesta, mitä keittiössä on! Hetkinen, sanoitko kaikesta? Kaikesta! Kaikesta! Niin, kaikesta! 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 Kohta palaa, ja se näyttää muuten onnettomuudelta. Kaikesta. Niinpä niin. Ransi pois. Voi laittaa vaikkapa tusinan munia. Mitä? Miten ois bratwurstit? Ei, ja ketsuppia. Juu, ja miten ois tätä, ette usko, jauhesammutin. No niin. Nyt kansi kiinni ja kuulemiin. Hämmästyttävä tuote! Oh yeah! Auki luukku. Täytetään patentoitu piparinaattoripelti. Kiinni luukku. Sitten vaan uuniin paistumaan. Herkullisia leivonnaisia muutamassa minuutissa. Sanoitko sinä minuutissa? Täysin mahdotonta. Väärässä ja tyhmä. No hetkinen vain. Ja sä oot ruma just niin kuin äitis. Haukuitko äitiäni rumaksi? Suski, on tosissani. Täältä pesee. Katti, häntä. Mitä siitä? Oh, aijaa! Löin sen poikki. Sepä kiintoisaa, sillä... Voi sun Sampe! Hetkinen... Hei, en sanonut, että haastetaan. Sanoin vain, että ainekset on. Puhutaan myöhemmin. Eiks niin? Eiks niin?